sieltä saatiin kolmen euron tuotto, eli 30 prosenttia näin niin kuin prosenttipuolella, eli siis aivan älytön, älytön kauppa. Video on toteutettu kaupallisessa yhteistyössä Trading212-palvelun kanssa. Tervetuloa uuden tradea jakson pariin. Viime viikolla saatiin Applelta ja Amazonilta tulokset ja nähtiin molemmissa todella isoja liikkeitä. Tämän lisäksi me Nubit nyt löydetty uusi sivusto, mikä on auttanut meitä tässä treidaamisessa ja käydään sitä tänään vähän lävitse. Mutta miten on mennyt treidaamiset nyt viime aikoina sulla, Ville? Ihan hyvin. Oikeastaan poikkeuksellisen hyvin, jos miettii, miettii historiaa. Eli tämä oli tota, kyllä siis erittäin, erittäin onnistunut viikko. Viikko ainakin omalta osalta. Nois, nice. mullakin oli oikeasti tota, todella mukava viikko. Itse asiassa oli tänään, kun mä menin aamulla katsomaan, nyt kun pörssi on jo auennut täällä Euroopassa, niin nähdään vähän liikkeitä siellä salkusta taas. Niin tota, kyllä oli ihan mukava katsoa tää kertaa salkkuu. Ja jopa niinku on semmoinen olo, että on ensimmäistä kertaa päässyt semmoisiin tuottoihin, että, että ei niin ole sellainen olo, että miksi me ollaan tehty tätä nyt monta viikkoa jo tässä kohtaa oikealla rahalla. Mutta ennen kuin lähdetään itse aiheeseen enemmän perehtymään, niin tämä video ja videosarja on tehty yhteistyössä trading 2.2. palvelun kanssa. Kiitokset trading 22. Käy nappaamassa ilmanen osake tuo descriptionista, jos kiinnostaa tehdä tili tonne palveluun. Se osake tai osakkeen osa voi olla jopa 100 euron arvoinen. Muista käyttää koodia NT, niin saat se ilmaisen osakkeen ja tuet myös tätä videosarjaa. Mä luulen, että tähän alkuun voisi ehkä kurkata vähän tuolta trading Viewstä viime tota, loppuviikon meininkiä. Nimittäin, niin kuin mä sanoin, me saatiin Applelta ja Amazonilta tulokset torstaina pörssipäivän jälkeen. Ja tää oli semmoinen, mitä mä itse seurailin tuossa perjantaina jonkin verran. Mulla oli tässä nyt ensimmäisenä Amazon auki, niin kurkataan täältä, että millainen pomppu me saatiin Amazonille. Mulla on tullut siis kanavalle nyt tiistaina video, missä mä lyhyesti läpi, vaan että minkä takia tämmöinen pomppu nähtiin, mutta siis lyhyesti sanottuna Amazon julkaisi hyvän tuloksen ja niin kuin nähdään, niin se palkittiin aikamoisella osakkeen nousulla. Tämä on kyllä myös semmoinen asia, mihin niin kaivattaa sitä jälkipörssi kaupankäyntiä, koska jos katsoo, niin melkein 10 prosenttia me noustiin silleen, että niin pörssi on ollut kiinni ja on niinku pelkästään jälkipörssissä tai ennakkokaupankäynnissä päässyt käsiksi näihin tuottoihin. Jotain taitaa olla aina, aina tota, perinteisesti silleen, että se on sen sulkemisen jälkeen, kun noi, noi julkaistaan nuo tulokset varmaan ihan, ihan, syystäkin. Se nähdään sitten vasta aina, aina, kun pörssi aukeaa, niin silloin ei kerki enää, enää, matkaan kyllä. Jep. Joo, siis tässä kun katsoo, 15 minuutin graafia, niin siellä tosiaan eka 15 minuutin aikana ollaan nähty ihan jäätävä pomppu ylöspäin. Se on melkein sen 9 prosenttia heti pompannut, koska täällä oltiin sitten se 90 prosenttia. Niin tota, kun avattiin silloin perjantaina, sit tonne, tota, pörssi aukesi perjantaina, niin silloin avattiin siellä about 10 prosentissa. Et niinku heti nähtiin aikamoinen pomppu. Ja tää tosiaan Amazonilta julkaistiin odotuksia parempi luku, niinku voi arvata tästä näin siellä oli varsinkin kannattavuudessa, kannattavuudes nähty niin kuin hyvää kehitystä ja se on ollut semmoinen niin Amazonin iso niin kuin, ongelma tässä niin kuin, no, pidemmän aikaa. Se on semmoinen, mikä näistä tekkiyrityksistä niin erottuu, että Amazonin kannattavuus on ihan niin muutamissa prosenteissa, kun samaan aikaan ja kun Google ja Apple ja Microsoftin niin niiden kannattavuudet on siellä jossain 30-40 niin prosentin niin parhaimmillaan. Ja sitten täällä just puhutaan niinku muutamista prosenteista. Mutta nyt Amazonin osakkeumista ei selkeästi niinku halus palkita sen, että ollaan tehty hyvää tulosta siellä. Ja mulla itse oli tähän liittyen yksi treidikin salkussa, mikä voitaisiin kurkata tähän alkuun. Mä en tähän nyt sentään ihan päässyt, tähän tota isoon, isoon pomppuun mukaan. Mutta mulla oli vähän semmoinen, että mä kävin tätä läpi silloin perjantai tai niinku torstai-illalla ja sitten perjantai-aamulla. Ja sitten, koska me ollaan täällä mukavasti Suomessa, niin pääsee niin kuin ostoksille ennen kuin toi pörssi aukeaa, tai viimeistään siinä kohtaa, kun pörssi aukeaa, niin pääsee, jos haluaa ostaa niin oikeat jenkkiosakkeet. Niin mä oikeastaan lähdin lyömään vetoa siitä, että me nähdään vähän nousu siellä lisää vielä, koska me oltiin noustu vaan 10 prosenttia sen tuloksen jälkeen, ja siellä oli oikeasti aika hyvä tulos. Onko muuten seurannut, seurannut, sitä Amazonia tarkemmin? Mikä niillä oli siinä, siinä niin kuin, mitä ne teki oikein? Oliko se siellä, siellä niin webservice-puolella vai, vai tuota, jossain muualla? Öö, sen verran mä katoin, että siis yhä siis suurin osa tulee avs -stä. 70 prosenttia tuotoista tuli mun mielestä avs tälläkin kvartaalilla, mutta öö, ne oli siis ehdottomasti siitä muuta puolta nyt saanut vietyä eteenpäin. Et siellähän on nyt potkittu pello, oli ihan hirveästi porukkaa viimeisen vuoden aikaa tai viime syksyn jälkeen, ne alkoi isot irtisanomiset, niin siellä on niin lähetty tekemään siitä kaikesta muustakin osa-alueista niin kannattavia Ilmeisesti tällä hetkellä sellainen asia, mikä vie niin koko Amazonin mörnii taaksepäin, niin on niin kuin, ö, kansainvälisesti Amazon ei ole, vielä, ei ole vielä kauhean kannattavaa, että siitä niin kuin jenkeistä tehdään enemmän tuottoa. Mutta kyllä se AVS on ehdottomasti se, mikä vieläkin niin kuin pitää pinnalla tätä tätä yritystä. Mutta joo, tosiaan mä pistin tota, ö, Amazon Longin, eli 21 eurolla ja 69 sentillä. Ja sitten pääsin ottamaan siitä tuommoisen 80 sentin voiton. Eli ei mitään jättimäistä, mutta kuitenkin ehkä mitä toi 4 prosenttia tosti parinkympin hinnasta. Toi oli sellainen lyhyt, että mä kävin, kävin tota semmoisen, että mä haluan nyt napata tästä jotain, koska toi oli ehdottomasti hyvä tulos ja ehdottomasti semmoinen, mikä tulee tuomaan tänne niin kuin hetkellisesti ainakin nousua. Ja niin kuin nähdään, niin pörssin auetessa se kyllä lähti siitä aika hyvin nousuun. Ja mä myin sen aika lailla täällä näin, kun oltiin niin kun toi Englannin pörssi oli menossa kiinni, niin täällä paikkeilla yritin lähteä myymään sitä. Ja ongelmana tuli taas se, että likviditeetti tuossa tota, ETP-tuotteessa oli tosi pieni. ja Mä en päässyt myymään sitä sillä voitolla, mikä mulla olisi ollut siinä mahdollista myydä. Sitten se lähti jo laskemaan ja sitten mun oli pakko ottaa niinku markkinahintainen myynti, koska se mun limittimyynti ei vaan mennyt läpi, vaikka mä pistin sen samaan hintaan, mitä se näytti mulla siellä palvelussa. Mä en tiedä, onko se tota osittain siksi, että mä oon siis tosi usein kanssa myynyt noita, noita tota ETP-tuotteita tuo, sillä tavalla, että on pörssi just menossa kiinni, niin se, oletettavasti siellä on aika paljon myynti, myyntitilauksia silloin, silloin vetämässä, niin se voi olla, että se, se likviditeetti osittain liittyy myös siihen, että se, se niin kuin pörssi kun sulkeutuu, niin kaikki haluaa, haluaa ne myydä. En tiedä, onko, onko siihen, siihen liittyvää, mutta se ainakin itsellä tulee mieleen, että voisi olla yksi yks semmoinen. Syy, miksi siellä ei, ei osto, ostajakuntaa ole, koska noitahan ei perinteisesti kauhean mielellään pidetä yön yli noita, noita tota, vivutettuja ETP-tuotteita. ETP Joo, kyllä mä luulen, että siellä ehdottomasti on siinä päivän päätteeksi voi olla just paljon enemmän niitä myy, myyjiä kuin ostajia. Ja, tota, no, ja just vaikea, kun ei tiedä, että mikä niistä olisi nyt se, että missä on isoin likviditeetti. Nyt musta tuntuu, että toi liikkuu, ainakin toi mun Amazonin longi, niin se liikkuu kans tosi hitaasti. Että mä olin niinku näin, että okei, nyt Amazon on melkein 12 prosenttia plussalla, ja sitten se mun tuote oli vieläkin niinku plus miinus nolla, vaikka mä olin ottanut se siellä about 10 prosentin tuottojen kohdalla, niin lähtenyt siihen longiin mukaan. Ja kyllä se sitten kävi mun mielestä noin niinku ehkä 8 prosenttia plussalla parhaimmillaan, mutta sitten tosiaan en saanut sitä myytyä niissä hinnoissa. Mut mä oon ihan tyytyväinen siihen, että mä sain siitä kuitenkin tuommoisen niinku lyhyen treidin kanssa niin tuon mukavan 80 senttiä sillä parinkympin summalla. Niin se oli tarkoituskin, että mä saisin vain vähän niin kuin, pikku boostia lisää siitä niin tuommoisesta lyhyemmästä treidistä. Joo, on se prosentteina ainakin aika, aika kohtuullinen, kohtuullinen, tuotto. Noin siis just tuohon samaan, samaan ongelmaan oitekin törmännyt noiden, noiden, tuotteiden kanssa monta kertaa, jos katsoo sitä kohdeetuutta, mitä se tavallaan niin kun olisi tarkoitus seurata sen, sen, tuotteen, niin se ei välttämättä liiku ollenkaan sen mukaan. Mutta sekin uskoisin, että liittyy siihen likviditeettiin, että siellä ei ole ostajia, ostajia siihen rahaan, niin se ei, ei, tavallaan päivitä sitä hintaa, kun kukaan ei ole ostamassa sitä tuotetta. Jep, niin. mä mietin, että tuolla on siis on just muutamia näitä, äh, ketkä näitä pyörittää, niin mä sanoisin, että toi, mikä mulla oli tuossa tota, Amazonissa, niin oli tämä Granite Shares. Niin mun mielestä mulla on ollut aiemminkin tämän Granite Sharesin kanssa semmoinen olo, että se ei kauhean hyvin on niin kuin mennyt mukana siinä. Sitten taas ö, toinen on tämä ihan Leverage Shares nimellä. Niin tota, tämä on mun mielestä niin kuin paremmin seurannut sitä niin kuin hintaa. Et mä varmaan enemmän, enemmän käydään kauppaa niillä, niillä tota, toisilla, toisilla osakkeilla. Mullakin on vissiin joskus ollut niitä Granite Shares-tuotteita, mutta en yhtään en kyllä muista, miten, miten ne on pelannut. Ennen kuin kurkataan vielä mun salkkuu tarkemmin. Siinä jo vähän ei varmaan näkyykin, että mitä sieltä löytyy, mutta haluaisin vielä hetken tota kurkata Apple, koska tosiaan Apple oli toinen, joka julkaisi tuloksensa silloin, silloin torstaina. Ja... Siellä on vähän toisen, toisen suuntaisen näköinen. <loppaan> <loppaan> niin, nimenomaan. Ihan jos zoomailee tästä, tästä tota vähän kauemminkin, niin huomaa, että tässä nähtiin itse asiassa jo lasku matkalla näihin tuloksiin. Että niin, kuin noi tulokset kuitenkin julkaistiin täällä, niin me oltiin jo laskettu siinä kohtaa jonkin verran, kun ne tulokset saatiin. Jos kurkataan täältä vaikka tiistaista nyt tähän nykyhetkeen, niin se on noin 6,6 prosenttia laskenut tämä osake. Ei ihan nähty mitään semmoista niin kuin 10 prosentin laskua, mutta kuitenkin 4,8 prosenttia laski loppujen lopuksi Apple sen oman tuloksen julkistuksen jälkeen. Sekin on ton, ton kokoiselle firmoille. Oikeastaan kummatkin noista liikkeistä on kyllä ton, ton, kokoiselle firmoille aika, aika järkelemäisiä. Niin, Amazon ja mun mielestä oli jossain siellä 1,2 biljoonan dollarin paikkeen niinku markkina-arvo, niin just, että mitä toi, toi yli 100 miljardia toi liike, 10 prosenttia. Ja sitten taas Applella, minkä markkina-arvo on varmaan se 3 biljoonaa, niin toi on sitten taas 150 miljardia tämä liike alaspäin. Niin kuin, kyllä molemmissa oli tosiaan mittavia liikkeitä tuloksen jälkeen, mutta tos juteltiinkin ennen kuvaamista Villen kanssa vähän, että Applen tuloksi, tulos sitten taas No se oli odotusten mukainen aika lailla, mutta silti osakkeenomistajat palkitsi tämän tuloksen tämmöisellä prosentuaalisen laskulla, että et kyllä se niin varmasti sijoittajilla oli kuitenkin pettymys, vaikka analyytikoiden odotukset niin kuin, oltiin aika lailla siellä, mitä analyytikot odotti äkkiseltä vaikuttaisi aika, aika, tyypilliseltä tuommoiselta niin kuin korjausliikkeeltä, että siellä on just hiljattain julkaistu Vision pro ja siinä oli valtava, valtava hype ainakin osittain, ja siis myyntiennusteet oli aika, aika kova tablella ainakin. Sitten taisi jotain, jotain tuota tuotantovaikeuksia tulla, että ne ei ihan niin paljon pysty niitä tuottamaan, ja eivät enää ennustakaan käsittääkseni ihan niin kovaa, kovaa myyntiä Vision Prolle kuin mitä, mitä alun Niin siellä on ollut pieni, pieni hype, se on, se on aika, Aika kovasti nostanut, niin kuin tuossa näkyy, niin aika jyrkkä, jyrkkä nousu on ollut tuossa viime aikoina. Viime aikoina, Applella, niin sieltä tullaan, tullaan sitä alas jossain kohtaa, jos ei, ei ole niin kuin odotuksia parempi, parempi tulos, niin kun osakkeen hinta on odotuksia parempi, niin myös tuloksen täytyy olla odotuksia parempi, että se, se pysyy siellä korkealla. Jep. Ja toi on varmasti just se, mitä tässä on. Että koska tämä vuosi on ollut pelkkää nousu, eihän tässä niin kuin, tänä vuonna ole tapahtunut tos. Tota, helmikuussa on vähän menty hetken alaspäin, mutta sitten niin käytännössä pelkkää nousu on ollut tähän, niin kuin, tähän tulosjulkistukseen asti. Et nyt elokuussa niin tosiaan vähän laskettiin, sitten tuli tulokset ja dropattiin aika reippaasti alaspäin. Mutta mä laitoin tämän päivägraafin sen takia, koska tämä oli mun mielestä mielenkiintoinen kohta, mihin me pysähdyttiin nyt perjantai-aikaa, jos katsoo aiempia tota kurssiliikkeitä, Eli siis jos kurkkaa täältä vuoden 21 tammikuun, vuoden 22 tammikuun tota huippuja, mitkä on niinku, oli hetki sitten vielä oltaen hailukema, niin mehän ollaan nyt käytännössä pysähdytty siis niihin vuoden 2022 huippuihin nyt. Ja tämä voi olla niinku ihan mielenkiintoinen kohta katsoa, että miten tämä kurssi lähtee reagoimaan tähän. Nyt, niinku, siellä on esimerkiksi Primarketissa tällä hetkellä Apple on puoli plussalla, niin olisiko tämä kohta, missä Apple nyt sit testailisi jonkin aikaa, että et jääkö se tähän niinku, mörnimään tähän 182 dollarin tasoille, rikotaanko me siitä alaspäin ja nähdään sit niinku, lisää sitä korjausliikettä. Tonne on kuitenkin aika pitkä matka vielä tuonne 200 päivän keskiarvo, että siinä olisi niinku, tilaa tippuu ilman, että me niin sitä, että me ollaan niinku, hyvässä nousumarkkinassa. Ja sitten taas mahdollisuus on myös, että toi pysyisi jonkinnäköisenä tukitasona koska se on kuitenkin aiemmin ollut resistanssitaso ja aiempi niin kuin all time high huippu. Että. Joo, mä ensin mainita tuosta pre-marketista, pre mutta kerkisit, kerkisit ensin. Se, ainakin pre-marketin perusteella äkkiseltään vaikuttaa, että jotain, jotain tukea, tukea on tolle, tolle, tasolle olemassa. Et. Jep, toi pre on aina semmoinen, että se voi olla, että sitten kun markkina aukeaa, niin sieltä lähdetäänkin sit yhtäkkiä kovempaa jompaan kumpaan suuntaan, että kun se pre-marketissa likviditeetti on niin paljon pienempi, mutta kyllä mä kanssa on sitä mieltä, että se vähän vaikuttaa siltä, että se ainakin jonkin verran tulee tuossa noin nyt pohtimaan, että mitä se tekee. Mutta tämä on vaan semmoinen, mitä ite niinku nyt mielenkiinnolla seuraa, että, että se oli hauska ensinnäkin, että se oikeasti pysähtyi just tuohon huippuihin. Tämä on taas sitä, että jos ihmiset sanoo, että teknisen analyysin niinku hommat on ihan huuhaata, niin sitten kun tämmöisiä asioita tapahtuu, kerto toisensa jälkeen, niin on yhä enemmän itsekin semmoinen, että okei, ehkä mun kannattaa tutkia tätä asiaa lisää ja niinku just vähintäänkin seurailla näitä asioita. Että niinku me just julkaistiin tota, ö, teknisen analyysin video, aloittelijoille suunnattu, niin siinäkin puhuin just siitä, että nämä asiat on semmoisia, mitä ei välttämättä tarvitse käyttää, tai ei välttämättä tarvitse olla mikään treidaaja, jotta näistä voi hyötyä, vaan nämä voi olla semmoisia asioita, mitkä auttaa myös niin sijoittamisessa, ihan vaan että seurailee näitä. Toi on kyllä itselle, itselle tullut myös tässä koko haasteen aikana hyvin, hyvin selkeästi esille, että noi, noi, kaikki niin äkkiseltään, jos, jos niin kattelee noita kaikkia videoita ja, ja, muuta, missä näistä puhutaan, niin saattaa kuulostaa niin kuin ihan, ihan typerältä touhulta, mutta kyllä noi niin kuin, kun, kun, vaan seuraa, seuraa, sitä, että miten ne oikeasti käyttäytyy tuo tosi maailmassa, tuo pörssissä, nuo osakkeet, niin kyllä ne vaan, vaan, jossain, jossain määrin paikkansa pitää nuo kaikki, kaikki hommat, et, et tota, tukitasot ja, ja, yleisesti nämä niin kuin resistanssit ja muut varsinkin. Niin. Mutta aika, aika jyrkästä laskusta se on tuohon niin suoraan seinään pysähtynyt kanssa tuohon tohon tota kahteen 108, tai siihen, siihen paikkeelle. Niin. Niinpä, sitä just, että se niin kuin... no tämähän oli myös kiinnostava perjantai päivän päätteeksi, niin siellä rupesi yhtäkkiä niin kuin loppuun kohden tuli vähän jyrkempi lasku. Et sekin oli mun mielestä kiinnostavaa, että tuota, mä tuossa perjantai-iltapäivästä en sitten enää hirveästi seurannut pörssiä, sitten kurkkasin, että mihin se nyt sitten päättyi. Niin tässä näin niinku, Suomen aikaa tuossa seit seitsemältä, niin se vaan lähti laskemaan lisää. että se oli niinku, aika hyvin pysytellyt Applegissa niinku, muutaman prosentin, ehkä niinku, kolmen prosentin miinuksella tässä kohtaa. Ja sitten siellä seiskan jälkeen se vaan lähti suoraan tulee alaspäin ja sitten se oli sen melkein miinus 5 prosenttia. Tämä sama nähtiin niinku muutenkin markkinalla, että esimerkiksi niinku Amazonin nousu oli korkeimmillaan 12 prosenttia ja sitten siellä aika lailla samoihin aikoihin niin se lähti laskemaan ja se olikin vaan 8 prosenttia enää se nousu sitten päivän päätteeksi. Ja tähän niinku Twitterissäkin monet öö, sijoitustilit oli vähän niinku ihmetellyt, että mitä siellä tapahtui, että oliko siellä vaan niinku puhti loppu vaan niinku Amazonin nousut ja Apple ei enää jaksanutkaan sit pysyä siinä muutaman prosentin miinukselle. vaan ei ollut niinku periaatteessa mitään hyvää syytä siihen, että minkä takia tämä lasku tapahtui, mutta tosiaan se sitten just päättyi sinne, sinne tota aiempiin huippuihin, että siihen niinku jäätiin sillä Joo, on siellä selkeästi tuossa 15 minuutin kartallakin aika kovaa resistanssia. Siellä on aika isoja, isoja liikkeitä tuossa yhdessä kohtaa, on, on tosi niinku kynttilää, että siinä on pitkät hännät, hänet kumpaakin suuntaan että on vähän koittanut ylös, vähän koittanut alas, sitten taas niin kuin jäänyt, jäänyt siihen samaan kuitenkin koko ajan. Et selvästi on, on semmoista niin halua, halua mietiskellä siinä, siinä paikallaan. Et ei ole oikein, oikein niin kuin momentumia suuntaan tai toiseen. Niin, ei tämä varmaan kuitenkaan tämä tota, Applenkaan tulos ollut sijoittajille ihan niin selkeä semmoinen, että onko tämä hyvä vai huono asia, koska just miettii, että millainen nousu tänä voi olla nähty osakkeessa, niin Toki ihmiset lähtee ottaa voittoa siinä kohtaa, kun ne kokee, että nyt ehkä se suurin nousu on nähty. Ja ehkä tämä oli monella semmoinen kohta, mitä ne miettii, että no, et ei vieläkään nähty sitä liikevaihdon nousua siellä. Että ehkä nyt voi olla, että osakehetken hetken tekee jonkunnäköisen korjausliikkeen ennen kuin sitten päästään näkemään sitä vaikka liikevaihdon kasvua ja kannattavuus pysyy hyvällä tasolla. Sehän oli näissä osavuosituloksissa niin isoin yllätys, että kannattavuus oli oli niin kuin mennyt parempaan suuntaan, että kohtainen tulos oli, oli, parempi. Joo, ja toki sitten se, että jos siellä on Amazonin julkaissut ihan, ihan niin kuin loistavan tuloksen ja sitten Apple, Applella jäänyt vähän silleen niin kuin piippuun, piippuun, se homma, niin varmaan jonkin verran on isoa rahaa siirtynyt myös Applesta, Applesta sinne Amazonin suuntaan, että se, se, on aiheuttanut jonkun verran myyntejä, myyntejä sieltä, että saa sitä pääomaa siirrettyä tuottavampiin kohteisiin. Joo, ja vaikka Amazon onkin tänä vuonna noussut niin kuin ihan mukavasti, niin ei ole, lähe, ei ole mitään sitä tasoa, mitä niin kuin Apple on noussut tänä vuonna. Et se on kyllä, ja Amazonissa on edelleen matkaa huippuihin jonkin verrankin. Et se, se, on niin kuin viimeisen parin vuoden aikaa, jos katsoo Amazonin graafiin, niin sehän on siis tullut alaspäin. Et vaikka nyt ollaankin noussut, niin siinä on yhä, yhä matkaa sinne oltaen hailukemiin. Et se on varmasti ihan totta, että sinne on voinut siirtää, siirtää jotain, kun nähdään sitä, että nousupotentiaalia olisikin täällä yhtiössä, mikä nyt sit on vielä hyvässä liikevaihdon kasvu. Sehän oli yli 10 prosenttia liikevaihdon kasvu ja just kannattavuus menee parempaan suuntaan, mikä on semmoinen, niin mitä just tässä hetkessä kaivataan Amazonilta. Joo, ja Amazonilta se on aika, aika kauankin ollut joka käsittääkseni, mä en ole kauhean tarkkaa seurannusta, mutta sen mä tiedän, että siinä on aika nihkeetä ollut yleensä sijoittajien näkökulmasta se, että niillä on ihan valtava markkina, älytön myynti, on, on niin kuin markkina omistaa tosi monta alaa ja, ja tämmöistä, mutta se, se tuotto siellä niin kuin, tavarapuolella on aina ollut aika, aika nihkeä. Että se on niin kuin, aina, aina, pysynyt pystyssä vaan sen, sen webservisen kanssa, niin varmasti jos siellä on, on, jotain parannusta ollut siellä tavarapuolella, niin se on kyllä tosi, tosi positiivinen juttu pitkän, niin pitkälläkin aikavälillä. Jep, ja nehän oli siis myös parantanut sit, tota, mainos niin kuin yksikkö. on kasvattanut sitten niiden niin kuin mainostuspuolta, mikä ei ole hirveän niin kuin iso osa vielä tällä hetkellä niiden koko liikevaihdosta, mutta se oli aika mois, moises kasvus kans tällä kvartaalilla. Mutta sitten voitaisiin kurkata sitä mun salkkuun, mikä tuossa jo hetki olikin esillä, ja tosiaan tällä hetkellä sieltä ei enää löydy Amazoniin, se oli vaan tuommoinen yhden päivän trade, mutta sieltä löytyy vähän AMDtä, mikä on tällä hetkellä aika mukavasti plussalla, 4 ,8 euroa 8 prosenttia. Ja sitten löytyy vieläkin bitcoini, se on aika lailla samassa tilanteessa kuin viikko sitten, ei ole mitään liikettä vahtunut siellä. Se on kyllä mennyt sivuttaissuuntaa pitkään. Joo, <laughs> niin on se on siis. Tämä euron miinuksella on ollut about varmaan viimeiset kolme viikkoa. Mä en ole nähnyt syytä lähteä sinänsä myymään sitä, mutta en mä tiedä, kyllä tässä kohtaa semmonen, semmoinen, että mä olisin voinut keksiä parempakin käyttöä tol rahalle. Mutta siitä tulee siis yhteensä, markkinoilla on tällä hetkellä 75 euroa ja sit mulla on täällä vapaana 132 euroa, mikä tekee siis sen, että mulla on noin 200, 208 euroa. Niin, ollaan päästy aika mukavasti ylöspäin viime viikosta. Viime viikolla mulla oli noin 202 euroa, että mä olin tehnyt sen prosentin tuoton tällä salkulla. Vielä ei tällä pääomalla ihan tuntipalkoille päästä, mutta, mutta tota, <laughs> isommalla pääomalla homma voisi olla eri. Niin, ei kun sitä just, että on niin kuin nyt jo, jos on se 200, olisikin vaikka se 210 euroa, niin se olisi sitten jo kuitenkin 5 prosenttia siitä olisi niinku tullut nousua, ja ei tässä nyt ole liian monta viikkoa tätä kuitenkaan tehty, että kyllä se 5 prosentin tuottakin olisi ollut ihan, ihan mukava. Ja sitten just tässäkin, että miettii, että okei, nyt tämä viimeinen viikko on ollut aika hyvä nousua, että jos aiemmin se on ollut vähän marginaalisempaa ja nyt nähtiin kerralla vähän isompi pomppu. Ja siitä isosta pompusta voidaan kiittää ensinnäkin sitä Amazon-longia, mistä saatiin, saatiin 80 senttiä, mutta sitten ehdottomasti isoiten tätä amd tradea mikä on tällä hetkellä tosiaan 8 prosenttia plussalla. Ja tämä amd trade liittyy siis yhteen sivustoon, mitä me ollaan nyt viimeisen viikon aikana molemmat käytetty. Ja tota, ennen kuin me käydään kurkkaamassa sitä, niin kurkataan ihmeessä sunkin salkku, että mitä sieltä löytyy. Että tota, voidaan sitten yhdessä kurkata sen jälkeen vielä tota sivustoa, että mitä sieltä sivustolta ollaan sit löydetty. Yes. Mulla oli tosiaan siis siitä, kanssa, kans, tämä nyt aukesi suoraan tähän AMDn, <laughs> AMDn osakkeen kohdalle, ja tota, siellä oli ihan sama, sama lappu kuin Larilla. Sulla oli ehkä tässä tapauksessa pikkusen fiksumpi, että sulla oli se ETP-tuote kolmen kerran vivulla siellä, Mulla oli ihan pelkkää, pelkkää osaketta. Tämäkin näyttää tällä hetkellä 5,71 prosenttia plussalla, eli euroja 71 senttiä. Ää, mulla on tällä hetkellä muutama muukin muutama osake täällä. Siellä on edelleen toi Tesla, joka on ollut jo pari, pari viikkoa muistaakseni, jonkun, jonkun aikaa ainakin on ollut, ollut salkussa jo. Se on aika, aika pahasti pakkasella, että melkein seitsemän pinnaa miinuksella. Euro 39 senttiä kaiken kaikkiaan on, on miinus. Ää, miinus siellä ja sitten on pari, pari muuta. Katsotaan noita vähän myöhemmin samalla, kun katsotaan sitä palvelua, koska ne liittyy itse asiassa siihen, siihen kanssa. Mutta täällä oli myös sitten ihan, ihan tämmöinen, niin <laughs> oikeastaan tota Hesarin, Hesarin sanoen aika hyvin, hyvin sanottu, tämmöinen kippobrändi. En tiedä, oletko oot, seurannut yhtään? Aa, ah, Tupperware, kyllä. Oletko katsonut yhtään uutisia, uutisia siinä, mitä on viime aikoina pyörinyt? Joo, joo, tuli vähän, mutta kerro ihmeessä, että mikä on sut tähän oli, Tota, taas tämmöinen perinteinen, perinteinen tota Wall Street Bets-tyyppinen homma. Tämä oli semmoinen, että mä halusin ihan, ihan, siis kokeilla, kokeilla vaan tämmöisellä pienellä, pienellä summalla. Eli mä laitoin kympin, kympin tuohon tuppervareen silloin, kun itse asiassa olla siitä Hesari julkaisi nyt viime viikolla jonkun äh, jonkun uutisen, että täällä on joku kippobrändi, joka on noussut 300 prosenttia viimeisen viikon aikana. Ja tota, rupesin tutkii vähän, niin se on, on tosiaan tämmöinen Wall Street Bets-tyyppinen short squeeze-tilanne, eli, eli, siellä pyritään taas semmoista GameStop-tilannetta hakeen, hakeen Tupperwarein kanssa. En tiedä, onko tai tuleeko onnistumaan. Ei kannata lähteä tähän missään nimessä, <laughs> eli tämä kannattaa nyt jättää ihan kokonaan sitten tänne meidän, meidän tota sarjan puolelle, mutta tällä kertaa kävi aika, aika onnekkaasti, eli mä sillä kympilä, kympilä laitoin, eli tuommoisen ihan pienen, pienen lapun vetämään siitä, ja sieltä saatiin kolmen euron tuotto, eli 30, prosenttia näin niin kuin prosenttipuolella, eli siis aivan älytön, älytön kauppa, ja tuo itse asiassa kävi miinuksellakin varmaan 10 prosenttia jossain kohtaa, et se kertoo myös siitä, että ei, ei niin kuin, vaikka siellä kuinka on sitä, sitä, Wall Street Betsi hypeä ja on, on timanttikäsiä ja mitä kaikkea mahdollista, niin ei, ei tarkoita ollenkaan sitä, että se, se lähti siitä, siitä nousuun, mutta tällä kertaa kävi hyvin, Mä sain siitä kolmen euron, kolmen euron tuoton, ja tämä oli itse asiassa kahdessa päivässä tuli. Mutta se oli tuolloin kolmas päivä, kolmas päivä, eli päivä sen jälkeen, kun tuon olin, olin ostanut, niin se oli silloin miinuksella varmaan sen 10 prosenttia, ehkä jopa 20 prosenttia jossain kohtaa. Mutta päätin, että se on niin pieni, pieni positio, eli ehkä sitä niin kuin riskin, riskin ja tuoton suhdetta on, on siinä mietitty jonkin verran kanssa. Et se tota, pieni pieni pääoma on kuitenkin siis mahdollisuus suurille tuotoille ja ei, ei ole kuitenkaan niinku ihan valtavaa, valtavaa, miinusta mahdollista tehdä, niin tällä kertaa hyvin, hyvin meni tämä. Millaisella hinnalla sä myit sen siinä lopusta ja vähän pienemmän nää? Ä hetkinen. 2,5 5 dollaria 11 senttiä. Okei. Okay. Niin mä menin vaan kurkkaamaan, että millainen tota, tämä Tupperware on ollut tässä viime aikoina. Se tosiaan pomppasi torstain korkeimmillaan 6,7 dollaria, kun nyt se on tippunut jo 4,77. Että periaatteessa nyt sä olisit sen kai jo miinuksella. Kyllä. Se tota, aika hyvään aikaan tuli, tuli myytyy. myytyy. tosiaan. Se oli kyllä siis valtavalla tuurilla, <laughs> tuurilla ja sitähän nää nimenomaan just on, että... Siitä ei, ei yhtään tiedä, että mihin se lähtee, mutta tuossa mä ajattelin, että no, siinä on nyt, nyt tuottoa tehty, niin se on, on parempi ottaa sitten pois ja tällä kertaa tosiaan kävi niin, että oli ihan hyvä, hyvä myynti, myyntihetki tälle. Nämä kyllä aina semmoisia, tota, et, et että oikeasti sulla oli nyt kymppi, mikä tästä meidän 200 euron summasta, niin ei ole iso summa ja siinä oli niinku mahdollisuus riskeerata vähän enemmänkin, koska se oli vain kymppi, niin jos miettii tuosta 200 eurosta, niin Sä voit riskerata periaatteessa vaikka sen 10-20 prosenttiakin jopa ilman, että se menetät suurta osaa koko positiosta. Mutta jos tommosissa haluaisi tehdä isompaa tuottoa, niin sit riskit kasvaa todella paljon. Et se, jos tuohon laittaisi vaikka 30 euroakin tästä meidän 200 euro niin se riski on tosi paljon isompi heti pistää. Niin toki sä olisit sillä 30 sit voinut tehdä sen niin sit vaikka 9 euroa, jos sä et tehnyt saman prosentuaalisen tuoton ja tälleen, mutta sitten niinku, tässä on aina se niinku plussa ja miinuspuoli on se, että sä voit helposti, jos lähdet kasvattaa sitä summaa, niin tehdä sit myös tosi isot tappiot verrattuna siihen. Tämä on, on niinku siitä hyvä, että olet miettinyt todellakin sen, että jos toi laskeekin tuosta rajusti, niin se niinku sun kokonaissalkkuun se vaikutus ei ole liian iso. Joo, se on ehkä niinku tärkeintä, tärkeintä. tässä koko hommassa on, on just se, että ei, ei, näihin lähde tavallaan, siis tuossahan olisi, olis tietysti ollut, ollut varmasti monella itselläkin tuli mieleen, että mitä jos laittaisi vähän isomman, isomman siivun siihen ja kuittaisten koko kisan käytännössä sillä, mutta ensinnäkään ei, ei aja tavallaan niin kun, ää, sitä ajatusta, ajatusta, mitä tässä koitetaan, näyttää ja, ja toiseksi niin se on sit tavallaan niin kaikkien, kaikkien tota näiden niin treidaamisten perusajatusten vastasta, että ihan valtavalla riskillä haetaan sitten niin kasino, kasinotyyppistä voittoa, että hirveällä tuurilla, tuurilla saa jotain, mutta mun mielestä nämä on kuitenkin semmoisia, että jos tavallaan tiedostaa riskit ja ihan, ihan niin kuin ymmärtää tarkalleen, mitä on, on tekemässä, niin siellä on varmasti mahdollisuuksia tehdä, tehdä myös tuottoa ja tällä kertaa tämä, tämä onnistu. Se oli oli riskibetti riski ja se, se tällä kertaa on. Mutta sitten oikeastaan tota, nämä kaikki, kaikki loput, mitä mulla tällä hetkellä on, niin on, on sieltä sieltä tota palvelusta, mistä aikaisemmin, aikaisemmin puhutaan, niin sinne voitaisiin varmaan siirtyä, siirtyä seuraavaksi. Joo, tosiaan tota, tässä viimeisen viikon aikana me ollaan Villen kanssa testailtu tämmöistä Tobaja-nimistä palvelua. Ja mennään tähän nyt tota, etusivulle. Ja tämä Tobaja on tämmöinen niinku just treidaajalle aika mukava sivusto, joka antaa tämmöisiä niin kutsuttuja trade-alertteja. Eli tämä ei ole siis mikään sivu, mikä antaisi mitään niinku sijoitusneuvontaa tai mitään sellaista, vaan täällä on algoritmi, mikä käy läpi kaikki osakkeita ja etsii sieltä mahdollisia treidipaikkoja. Ja Tämä ei ole kaupallinen yhteistyö Tobajan kanssa, mutta descriptionista löytyy kuitenkin affiliate-linkki ja koodi, eli jos sä haluat testata tätä ja haluat samalla tukea meidän tätä videosarjaa, niin käy ihmeessä kurkkaan descriptionista. Mutta me ollaan siis nyt viimeisen viikon aikaan katsottu näitä trade-alertteja ja lähdetty tutkimaan, että löytyisikö sieltä jotain paikkoja, mihin voisi lähteä tradeaamaan, niin avata tradeja tässä kisassa. Ja niin kuin nähtiin mun salkussa, niin mulla oli siellä AMD ja se löytyi myös Villen salkusta. Ja se on täällä siis keskiviikkona toinen päivä, niin on julkistettu tämmönen tota, trade alertti AMD :hen liittyen. Ja voitais kurkata täältä niin kuin, tätä yksityiskohtia vähän, että minkä tyyppinen tämä homma on, että miten tämä niin näyttää ne. Tää oli niin kuin, alkuun itselle ainakin vähän sekava tämä palvelu, silleen, että mä lähin tänne, niin kuin avasin tilin tänne, tähän saa kahden viikon ilmaisen kokeilujakson, ja tota, sit etusivulla on vaan sieltä, että okei, okay, nyt trade alert, ja tuolla on tämä homma, ja tuolla on tämä homma, ja sit sieltä avautuu tämmönen niin kuin trading view graafia ja kauheasti tietoa kaikkialla. Mutta sit kun rupeaa niin kuin oikeasti vähän kattoo hetken, niin ymmärtää, että ei ole kauhean vaikea ymmärtää. Eli tästä kun me avataan nyt tää stock details, niin täältä alhaalta löytyy nämä kaikki trade ilmoitukset Ja tämä viimeisin tälle AMDlle on nyt tosiaan tullut toinen päivä. Ja tämä kertoo täällä, että se on longi trade, Eli siis jos haluaa lähteä tähän, niin tämän algoritmin mielestä se olisi hyvä, että se olisi niinku LONGI. Eli tämä osake, osake antaa semmoista infoa, että se jatkaisi nousuaan. Sitten tämä kertoo, että mil, missä hinnassa se on niinku, äh, avannut sen, että se ajattelee, että, tai missä kohtaa se on niinku tämä ilmoitus tehty. Silloin oli 119 dollarin hinta. Sitten se on päättänyt tänne minimi niin profit plus se on laittanut tänne vielä stop -lossit. Eli siis tämä vaan antaa tämmöiset ideat siitä, että algoritmi ajattelee, että tämä nousisi 22 prosenttia 145 dollaria, että se olisi semmoinen kohta, missä ottaisi niin minimi profitit ja sitten sen lisäksi stop loss on 93 dollarissa. Ja näissä molemmissa olisi joko 22 prosentin voitto tai 22 prosentin tappio riippuen siitä mihin suuntaan se menee ja tämä on varmaan laskettu tuosta 119 dollarista. Mutta sitten taas semmoinen mitä itse vielä sitten noiden lisäksi katsoo, niin on täältä kun klikkaa Technicals, niin tämä näyttää sieltä graafeet löytyvän tukitason sekä resistanssitason ja sitten oikeastaan kun tämä on antanut tämän trade alertin, niin tämä ei ole mikään semmoinen, että nyt tähän kannattaa heti sijoittaa vaan tämä on vaan semmoinen, että kannattaa tutkia tätä graafia ja katsoa näitä asioita, mitä tämä kertoo meiltä, Toba ja millaisia tietoja tämä antaa meille, ja sitten lähtee sen perusteella miettimään, että missä kohtaa kannattaisi ehkä niin lähteä siihen longin mukaan, jos se tuntuu omasta mielestä niin hyvältä. Joo, toi, siis mun mielestä toi oli tosi, tosi hyvä siihen, että tuolta saa, saa tavallaan, mulla on monesti ollut semmoinen ongelma, että ei ole tavallaan oikein, niin mä oon katsonut yleensä vaan noita isoimpia, äh, isoimpia firmoja tuolta äh, Nasdaqista ja, ja tuota, yleensä niin Jenkkiä ja, ja, Saksan markkinalta. Mutta täältä löytyy tosi paljon semmoisia kans, missä on, on tavallaan, niin joku on tehnyt sen ihan perus, perustyön, eli sen, että käy niitä, niitä niin osakkeita läpi ja katsoo, että minkälainen tilanne siellä on, niin se, se, antaa aika hyvän listan tommosia, mitä voi alkaa sitten perkaamaan ja katsoa, katsoa siitä läpi, että mitä, mitä lähtee niiden kanssa tekemään kuten sanottu, niin ei, ei varmasti, niin kun jos kaikki, kaikki kaupat tämän mukaan ihan suoriltaan tekisi, niin, niin tota, ei ole mitään takeita siitä, että se, se tuotto pysyisi, pysyisi, kohtuullisena, mutta itse olen ainakin tykännyt kyllä siitä, että se on, on niin kun antanut hyviä ideoita, ideoita siihen, ja niin kuin sanoit, niin oli, oli kyllä jonkin verran, jonkin verran tota monimutkainen alkuun, alkuun, kun tätä rupesi katsoa, kun tuohon lävähti kaikki noin kaikki on vaihtoehdot tuohon ruudulle, mutta pikkuhiljaa, kun lähti, lähti tota ihmettelemään, niin sieltä löytyi kyllä ihan, ihan hyviä juttuja. Joo, siis mulla oli kyllä itse just siihen alkuun niin vähän he kesti, että tutkiskelin tätä, mutta toi oli hyvä, mitä sanoit siitä, että niin kuin nimenomaan antaa ö, ideoita, että mitä sieltä markkinoilta voisi löytyä, koska täällä on niin kuin, no AMD on varmasti lähes kaikille tuttu firma, mutta sitten jos katsoo näitä muita, niin täällä on esimerkiksi C CTSH, eli siis joku tämmöinen firma, me ei ikinä kuullutkaan. Sitten on joku Halliburton, on ehkä kuullutkin. Netflix olette varmasti kuuluja ja KLAC ja Williams Companies. Kaiken näköisiä yrityksiä siis löytyy, sellaisia, mistä ei välttämättä ole ikinä kuulu yhtään mitään. Ja se on just se, että koska osakkeet on ihan tuhottomasti, ei ole mitään mahdollisuutta tutkia niin kuin kaikki ja seurata kaikkia, että löytyisikö sieltä niitä tota, paikkoja niin tämän palvelun ideana ilmeisesti on siis öö, antaa sinulle mahdollisuus, että hei, tässä on tämmöinen paikka, haluatko tutkia, sit sä voit tutkia, että onko se sun mielestä oikeasti hyvä paikka ja sit niinku tehdä päätökset sen perusteella, että mitä sä itse ajattelet, mikä on sun omast, oma, treidaussuunnitelma. Se tavallaan niinku siivilöi sieltä, sieltä kaiken sen, sen niinku ihan, ihan, turhan, turhan roskan pois niin sanotusti, että se, se niinku, Antaa, antaa, aika hyvän tuommoisen lähtökohdan, mistä, mistä lähtee perkaamaan itse. Jep, joo ja tosiaan tämä on siis äh, toi Jukka Lepikkö, eli siis no, Suomen tunnetuin ammatti, ammattitreidaaja, niin on siis tässä vissiin mukana ja myös on niin kuin paljon Twitterissä jakanut, tai siis anteeksi, x jakanut näitä tota, äh, Tobajan hommia kans paljon. Eli tota, on siis semmoinen, mitä, mitä niin kuin myös ihan A, tai nimenomaan ne ammattilaiset seuraa. Että Tämä ei ole mikään amatööreille suunnattu palvelu, vaan semmoinen, niinku, että siinä kohtaa, kun ymmärtää jo jotain treidaamisesta ja osaa niinku pohtia niitä päätöksiä silleen, järkevästi sen pohjalta, mitä dataa sieltä saa. Joo, taisi olla itse asiassa treidaustrategiasta tota, vastuussa lepikkö tässä, tässä tuolta tieto, tietosivulta, semmoinen, semmoinen nippelitieto löytyy. Joo, Joo hyvä. Tosiaan tästä kun klikkaa Show Trend, niin tämä oli mun mielestä aika kivasti näyttää, että se muuttaa noin kynttilät sen mukaiseksi, että periaatteessa milloin se on ollut siinä trendissä, siinä nousutrendissä, milloin on ehkä ollut semmoinen, että ei olla. Ja täältä näkyy, että esimerkiksi nytten, niin tämä on varmaan, olisiko sitten 50 päivän keskiarvo tämä keltainen, joo 50 päivän keskiarvo, jolla on menty sen alapuolelle, niin sitten periaatteessa se on ollut, että okei nyt trendi ei ole, sitten ollaan noustu päälle, mutta se on kuitenkin antanut sen niinku trendin ilmoituksen vasta siinä kohtaa, kun me ollaan niinku jääty sinne yläpuolelle. Eli esimerkiksi tässä me ollaan noustu tuon 50 päivän keskiarvon päälle, mutta se ei silti antanut mitään ilmoitusta, että hei, nyt ollaan niinku nousutrendissä, vaan se on vaatinut sen, että me ollaan tiputtu sitten vielä alle, sitten ollaan noustu päälle, ja sitten ollaan testattu sitä 50 päivän keskiarvoa tossa, ja sitten ollaan noustu uudelleen, ja täällä sitten niinku ollaankin jo itse asiassa saatu Golden Cross tuohon, kun 50 päivän keskiarvo on, läpäissyt läpässyt tuon 200 päivän keskiarvon. Ja sitten ollaan saatu eka tuommoinen Continuation-ilmoitus, eli siis trendin jatkuminen. Ja sitten nyt saatiin uudestaan semmoinen ilmoitus. Joo, ja siis toihan on just semmoista varsinkin niin kun sitä, sitä, tavallaan niin kun ja jalka, jalkatason työtä, ruohonjuuritason työtä, mitä tuossa niinku joutuu tekemään aika paljon tuossa, kun noita osakkeita katsoo. just nämä kaikki niinku ihan perus, perushommat, että ei, ei niinku, jos sä katot vaikka jotain osaketta ja se, se on yli sen, sen, 50 tai 200 päivän keskiarvo, niin se ei suoriltaan tarkoita, että se on nousutrendissä vielä. Mutta kun se on testannut sen ja uudelleen testannut sen vielä ja lähtee siitä vielä taas, taas ylöspäin, niin silloin, silloin tavallaan voi olettaa, että se, se nousutrendi jatkuu näin niin kuin teknisen analyysin perusteella, Ää, mutta tämä tosi monesti just antaa, antaa semmoisia, että se on niin kuin seurannut niitä koko ajan automaattisesti ja sitten kun se tapahtuu se, että se on uudelleen testannut sen ja, ja tehnyt ne, ne testit, niin silloin se vasta antaa tuon ton ilmoituksen. Niin tota mä just tarkoitin sillä, että se, se tavallaan niin kuin antaa niitä listoja niistä, jotka on siivilöity jo valmiiksi että sieltä on se suurin massa, massa tavallaan poistettu. Et siellä on vaan nämä, missä on jotain potentiaalia, ainakin algoritmin mukaan. <coughs> niin, niin nimenomaan tässä pitää muistaa se, että äh, tämä on vaan just nimenomaan katsoa niitä teknisiä puolia. Et täällä esimerkiksi on sit myös tämmöinen fundamenttikohta, missä on kerrottu sit vähän infoa tästä, mistä löytyy muun muassa liikevaihtoja, tulot ja kaikki tämmöiset. Ja sitten täällä on kerrottu myös analyytikoiden target price, eli siis mitä ne ajattelee niinku tän targettina. Ja tässä AMDs tällä hetkellä targetti on tuolla 133 dollarissa ja on niinku ostosuositus tällä hetkellä, että tässä tosiaan nyt 133 dollaria on vielä aika hyvin matkaa, kun tällä hetkellä se on 115 dollaria. Tuossa keskusteltiin aiemmin Villen kanssa, että välttämättä toi niin kuin analyytikoiden targetti ei ole niin kuin välttämättä sen nykyisen osakkeen hinnan yläpuolella silloin, kun siinä on niinku longi paikka, koska teknisen analyysin niin kuin noi Hommat voi näyttää sitä, että okei, tämä osake tulee vielä nousemaan, vaikka samaan aikaan fundamentit siellä niin kuin yhtiöpuolella niin ei olisi sen puolella. Eli siis voi olla hyvin, että osakkeessa nähdään nousua, vaikka niin kuin periaatteessa sen yhtiön liikevaihto ei mene mihinkään. Tai että siellä voi tuoda hyviä osakevoittoja, vaikka niin kuin se firma ei sinänsä olisi tehnyt hetkeen niin mitään. Toki sillä on iso vaikutus myös ja se on tärkeä, niin kuin mikä mun piti tässä vielä muistaa sanoa, että Esimerkiksi niin kuin AMDn osavuosituloksilla voi olla isoja vaikutuksia siihen, että miten tämä trendi tulee menemään. Tämä trendi voi nyt näyttää hyvältä, että siellä on longipaikka, mutta jos AMD julkaisisi tosi surkean osavuosituloksen, niin siinä kohtaa tuo trendi voisi vaihtua tosi nopeasti ja niin kuin mennä kokonaan ihan toiseen suuntaan, vaikka nämä niin kuin teknisesti näyttäisi tosi hyvältä tämä tilanne. Joo, ja siihen on hyvä mainita myös tuosta, että sieltä jos scrollaat pikkusen alaspäin, niin siellä näkyy, että se ei ole ihan pelkkää vihreätä myöskään tuo koko, koko rivistä, noita trade että siellä on myös noita, jotka on osunut sinne stop lossiin. Mutta ainakin AMDn tapauksessa kyllä niin kuin näkyy, niin se on aika paljon enemmän, enemmän vihreitä kuin mitä se on, on punaista. En ole itse ainakaan sen tarkemmin katsonut niin laajalti näitä, että miten, miten usein nämä on osunut, osunut oikeeseen, mutta... Joo, tämä on mun mielestä oikeasti kiva, että nämä näytetään täällä tälleen, niinku täällä on ekatto vuodelta 2017, että on niinku pitkältä ajalta on näitä, mutta silti nämä pidetään täällä ja näytetään, että millainen niinku meininki on ollut aiemmissa näissä. Mutta ehdottomasti siis tässäkin, että on tämän vuoden, ei kun vuoden tota, helmikuussa on annettu longipaikka, niin siinä täytyy sitten itse katsoa, että mitä siellä tapahtuu, mitä siinä ympärillä tapahtuu. Viime vuosi nyt oli muutenkin sellainen vuosi, että ei ole varmaan kauhean monessa osakkeessa longilla niin saanut hyviä tuottoja ainakaan niin yhtään pidemmän aikaa. Tietty lyhyt aika ei voinut tehdä, mutta viime vuonna kaikki tuli oikeastaan alaspäin. tai kaikki tämmöiset ö, tekkiosakkeet ainakin niin tuli tota, alaspäin viime vuonna. Mutta on kyllä hyvä, että ne näkyy tosiaan täällä. Ja se on niin kuin tuo just sitä, että hei, että tämä ei ole mikään semmoinen, että nyt näyttää sinulle, että nyt kun pistät tähän rahaa, niin sitten tämä nousee ja sitten sä otat rahat sieltä pois. Vaan Tämä on vain yksi työkalu lisää kaikkien niin kuin, treidaustyökalujen ohelle. Joo, ja mua ainakin kiinnostaisi kovasti siis kuulla, että minkälaisia on, on, myös yleisöllä siellä. Kuitenkin varmasti jotain, jotain semmoisia katsojakin on, jotka on pitkään treidaamista tehnyt ja, ja on vähän, vähän meitäkin ammattitaitoisempia tässä, tässä, hommassa, niin, niin tota, itse ainakin kiinnostaisi kyllä siis myös ihan oman, oman, jatkoni varalle, että tuleeko tätä, tätä palvelua käytettyä itse ihan henkilökohtaisesti, niin kiinnostaisi kuulla mielipiteitä. Jep, joo ja siis tämä tosiaan on maksullinen palvelu, mutta siihen saa sen ilmaisen kahden viikon kokeilujakson, että voi ilmatteeksi kokeilla. Ei tarvi edes laittaa korttia sinne, että mun mielestä siihen riitti, mä pistin ihan pelkästään sähköpostia. ja niinku, päätin vaan niinku, niin sitten pääsin testaamaan. Ja sitten sen kahden viikon jälkeen, jos haluaa käyttää, niin sitten tarvii maksaa. Mutta tämä oli aika hyvä hintainen, tämä kympin kuukaudessa. Oli mun mielestä, jos maksaa kuukausittain ja sitten se vähän laskee siitä, jos maksaa vaikka kolmen kuukauden välein tai vuoden välein, niin saa vähän alennusta siitä kuukausimaksusta, mutta semmoinen, että jos kokee, että oikeasti on niin kuin auttava palvelu, jos oikeasti kokee, että on semmoinen palvelu, mitä haluaa niin elämässä yhtään enemmän käyttää, niin kymppi ei ole paljon, mutta sitten taas jos ei ole treidaaja ja ei ole semmoinen, niin että, että kokisi tästä, että olisi niin itselle hyötyä, niin sitten se on tietenkin ylimääräistä niin rahanmenoa ja ei kannata niin kuin sitä käyttää, mutta sen takia tämä on hyvä, että siinä pääsee kokeilemaan aluksi, niin sitten pääsee siihen niin kuin testaamaan ja näkee, että onko se oikeasti itsellä sellainen palvelu, mistä olisi jotain hyötyä. Joo, ja se oli mun mielestä siis erittäin positiivista, että ei, ei vaadi luottokorttia, ei vaarasta perinteistä, että tilaus maksuu, tai jatkuu, jatkuu maksullisena sen kokeilujakson jälkeen, vaan se on ihan vaan niin pyytteetön, että kokeile, kato haluatko, niin ihan siis erittäin, erittäin positiivista. Ei ole meinaan ihan yksi tai kaksi palvelua, kun on aina jäänyt, jäänyt jotain tämmöisiä kokeilu, kokeilujaksoja. Itse asiassa tähän liittyen, TradingView Pro löytyy edelleen, josta oli semmoinen kuukauden kokeilujakso, mutta nyt se, nyt se on sitten maksullinen. <laughs> <laughs> joo, se on kyllä semmoinen, mitä ei, en ole itse ikinä lähtenyt maksamaan TradingViewstä, koska se tota, ilmainen versio on todella niin kuin hyvin riittänyt. Siinä on vä, välillä tulla edustavasti vastaan, että okei, nyt pitäisi olla premium, mutta sitten on pärjännyt sillä ilmaisella. Mut joo, ymmärrän, no kyllä oikeasti aina helposti jää halusin sen kolmannen, kolmannen indikaattori, minkä saa tuonne tota, kaaviolle näkyviin, näkyviin, niin tota, mä otin sen, sen kuukauden kokeilujakso, mutta se on tosiaan nyt edelleen sitten aktiivinen. Niin. <kohdallisuus> Joo, ja siis tosiaan täällä Tobajassa on kaiken näköistä muutakin. Mä en ainakaan aina, siis itse ole ette, tässä ehtinyt mitään muuta katsoa kuin noita trade mutta siis täällä on kaiken näköistä näitä tota, sivuja tässä, että pääsee sitten tutkimaan, jos, jos tuota kiinnostaa lähteä testaamaan. Mutta tuo trade alert on mitä tässä nyt ollaan itse seurattu, ja se on se, mitä tullaan tässä vielä seuraavat pari viikkoakin tota, pitämään, että testaillaan vähän, että miten tämä tulee menemään, koska tuommoinen vähän pidempi testi tämmöisestäkin palvelusta on, on, paljon hyödyllisempi kuin se, että me testataan yksi viikko ja mietitään, että, että, onko tästä mitään hyötyä. Koska tällä hetkellä meillä on tosiaan molemmilla on käynnissä tämän palvelun kautta tehty trade, tai tämän palvelun avulla tehty siis toi AMD-trade, mikä, on niinku aika kaukaa vielä siitä target prices, tai niin minimi, minimiprofitti paikasta, mikä on tuossa 145 dollarissa. Et tota, saa nähdä, mitä, mitä niinku itse, en ole ihan itse päättänyt, mihin asti mä aion tätä longia pitää täällä, mutta tällä hetkellä ainakin niinku vaikuttaa hyvältä ja siellä käytiin testailemassa just noita tukitasoja, mikä täälläkin on mainittu, se tukitaso piti, siellä käytiin, yhtenä päivänä sitä mä seurasin tarkkaan, että ei menty liikaa, liikaa sen alle tai niin kuin, että ei menty siitä alaspäin, että mä ei joutunut lähteä sulkemaan sitä longia ja tämmöstä. Joo, ja siellä, näyttää, siellä on nyt, nyt, ihan hyvä tuotto ja se näyttää itse nyt olevan pre-marketissakin pikkusen, vielä koholla, vähän vajaa prosentin verran taitaa olla, olla tällä hetkellä. Joo, mutta se on semmoinen asia, mitä tullaan tässä sit seuraavien viikkojen aikana lisää katsomaan toi Toba ja Tosiaan, jos kiinnostaa, niin linkit löytyy descriptionista, ei ole kaupallinen yhteistyö, mutta se on affiliate-linkki, eli tuette tätä videosarjaa, jos pistätte sieltä tilaukseen menemään, mutta tosiaan siinä on se pari viikon kokeilujakso. Mutta, olisiko sitten jotain, mistä keskusteltaisiin tällä viikolla? Ei tule itsellä ainakaan enää, enää mitään ajankohtaista. Joo, mä luulen, että jätetään tota inflaatiokeskustelut muille videoille ja keskustellaan sitten ensi viikolla, että jos sieltä tuli treidaamiseen liittyen jotain sieltä inflaatioluvuista, ne on nyt ollut vähän semmoisia, että ei ne ole hirveästi liikuttanut viime aikoina markkinaan ne inflaatioluvut. Ne ei ole yllättänyt suuntaan tai toiseen kauhean isosti ja sille, että se on ollut vähän ehkä semmoinen asia, mitä niin kuin markkina on siirtynyt, että no mietitään niitä, niitä sit, jos sieltä tulee jotain jättimäisiä suuntaan tai toiseen meneviä yllätyksiä. Mutta eipä siis oikeastaan muuta. Sen viikon Nubit Trader jakso oli siinä. Tosiaan tällä viikolla testailtiin vähän Tobajan palveluja ja jatketaan sen testaamista vielä tämän haasteen loppuun asti. Meillä on itse asiassa enää kaksi täyttä viikkoa tätä haastetta jäljellä. Ja sen kahden viikon aikana pitäisi saada jomman kumman spurtattua tota, toisen edelle. Katsotaan millaisiin tuottoihin päästään tässä oikein rahan haasteen aikana. Mun salkku oli tällä hetkellä nyt noin 209 euroa ja Mikäs sulla oli tällä hetkellä? 203 euroa ja 45 senttiä. No niin, eli mulla on pieni tota, etumatka tällä hetkellä, mutta viimeinen viikko oli ollut sen verran mukava molemmille, että katsotaan millaisessa tilanteessa me ollaan sitten ensi maanantaina, kun nähdään taas tämän Nubit Trade jakson parissa. Eli siis sellainen jakso tällä kertaa ja me nähdään ensi viikolla. Ensi viikkoon.